Finistory-kausi 2012 lähtee liikkeelle huomenna torstaina Peuramaan Porkkala kentällä. Tuomas Tuovinen, sulla on kokemusta Euroopan Tourilta, Challenge Tourilta ja vähän joka puolelta maailmaa. Nyt kuitenkin 30-vuotiaana ollaan Finistorilla, niin ei minä loukkaaksena, mutta millä odotuksella lähdet kauteen ja mikä on suunta tästä eteenpäin? Ihan hyvillä fiiliksillä lähdetään, etteihän tässä sellaisen päätöksen tein, että mä pelaan tänä vuonna vaan tosiaan nämä Suomen kilpailut, Finistory ja sitten muita ammattilaiskisoja tässä näin, ettei oikeastaan sen kummosempaa niin kuin tavoitetta on laittanut, että yritän pitää hauskaa löytää sen oman peli-ilon ja sitten katsoa syksyllä, että jos on pelit mennyt hyvin ja fiilis on oikeanlainen, niin sitten varmasti Euroopan Tourin karsinnat kutsuu, mutta siihen nyt on vielä aikaa kuitenkin, että polkaistaan nyt käyntiin ja katsotaan sitten. Niin, Tuomasta voidaanko sanoa hyvällä maulla kuitenkin Suomelta Big Easyksi, kaikkien kaveri ja leppäkaveri kuitenkin paino pudonnut tuossa vuosien varrella aika isojakin määriä. Mitä Suomalle pille kuuluu tällä hetkellä? Kuuluu huhuja ja pelannut sun kanssa, niin näyttää tällä hetkellä lähtevän jo hyvin. Tänään Proamissa yhden alle ja hävisit lyönnillä ystävällisiin Roope Kakolle ja Tuomas Pollerille. Joo, peli on, no vähän täytyy sanoa, että semmoinen kevätvire talven jäljiltä, että mä en ollut talvella missään harjoittelemassa ulkomailla, että olin ihan koto Suomessa, enkä nyt ihan hirveästi kuluttanut mattoa harjoittelun merkeissä, että vähän sellaista niin kuin ruostetta siellä täällä, mutta ihan kuitenkin ihan hyvä fiilis, että ensin nyt kun saa vaan koneen käyntiin, niin kyllähän ne lyönnit sieltä varmaan alkaa löytymään sitten, mutta ihan hyvää odotetaan, ei mitään. Miten Tuomas, nyt voidaan puhua vaikka tästä Peuramaan kisasta hetken aikaa. Meillä on mukana Roope Kakko, Jaakko Mäkitalo, Ervasti ja ketä kaikki, Martikaista. Täällä on yllättävän kova taso, vaikka palkintopotti ei välttämättä ole se suurin mahdollinen. Niin miten näkisit, kuinka kovaa golfia Finistorilla parhaimmillaan vedetään? No kyllähän, totta kai vedetään kovaa. Että kyllähän tässä nyt on vuosien saatossa mun mielestä niin kuin kisoissa näissä nähty, että kyllähän aina niin kuin voittaakseen kilpailun, niin pitää pelata hyvää golfia, että se on ihan selvä. Ja tosiaan niin kuin hyviä pelaajia on paljon Suomessa ja tulee koko ajan lisää. Että kyllähän niin kuin, voisi sanoa, kärki varmasti myös levenee koko ajan. Ja on kiva, että just Roope ja Mäkkäri ja kumppanit tulee pelaamaan, nostamaan arvoa näissä kotimaisissa kisoissa. Että siellä niin kuin saa pojat ihan hyvän vastuksen varmasti. Että näin on. Mitä Tuomas, säkin oot nyt ison maailman kisoja vetänyt ja nähnyt isoja miehiä ja kovia pelaajia, niin mitä sun mielestä Finistor voisi ottaa vaikutteen ulkomailta? Mitä me ehkä tarvitaan lisää tänne Suomeen ja tähän suomalaiseen ykköskiertueeseen, jotta saada entistä laajempi taso ja katsoja lehterelle? Mitä me tarvitaan lisää? Siis hyvää kilpailuhenkeä. Siis me tarvitaan vaan hyviä kisoja, kyllä pelaajia. Pelaajia tulee ja mä uskon, että niitä tulee koko ajan, mutta se, niin kun, se sellainen kilpailu, niin kun spiritti pitää olla korkea koko ajan, että niin kun pelaajat hyvillä mielin kamppailee toisiaan vastaan ja saadaan niin kun hyviä tapahtumia hyvillä kentillä, hyvin järjestettyjä kisoja, että vaan se niin kun, tavallaan se, miksi sanoo kokonaiskuva golfista, että se olisi niin kun semmoinen vähän räväkämpi ja pirteämpi. Okei, minkälainen tavoite tämän viikon kisaa sulla ja mitä sä veikkaat tulee tapahtumaan? Kuka voittaa, jos et itse muuta? No mä en tiedä, osaa antaa arvioita omasta. Mä yritän tehdä tietenkin parhaani vaan, että se katsotaan mihin se riittää. kyllä, varmasti mä uskon, että näitä nimiä, mitä olet tässä maininnut, tulee varmasti vetämään kovaa. Et siellä on ihan hyviä parivaljakkoja. Roope ja Patu pääsee kirittää toisiaan siinä. Niin, ja Salmisen Mikke taisi olla siinä kyydissä mukana. Että siellä on niinku ihan hyviä. Ei vaikea sanoa. Pojat on pelannut hyvin, Jamo on pelannut hyvin, Mappe pelaa aina hyvin täällä näin. Et ei. Katsotaan. Kyllä en vaikea lähteä nostamaan yksittäisiä nimiä. Mä odotan vaan, että tulee hyvä kisa ja mä pystyn itse roikkuun siellä mukana sitten lauantaina taistelemassa voitosta.
Me toivotetaan Perolle erittäin paljon onnea tähän kisaan ja kiitämme haastattelusta. Ja kannattaa tulla Peuramalle katsomaan. Täällä on aika ainutlaatuista Euroopan torin Asiatorpella ja Suomessa vetämässä kilpaa. Niin Peurama on länsiväylän varrella ja tervetuloa viikonloppuaikana torstaista lauantaihin. Kiitos. Kiitos. Tervetuloa vaan.